Tulipa tossa mieleen äsken, että voishan sitä piruuttaan yrittää vaikka mämmiä maistellakin. Piruuttaa vois yrittää vaikka mämmiä maistellakin, mutta saatana. Sehän on jo kovettunutta kuin naapurin mummon paska. Tällaista ei syö kukaan kovaan kuin ummetuspotilaan uloste. Kyllä näistä sais 1000 miljoonaa paksusuolen syövän mahdollisen paksusuolen syövän varalta vittu otettua kyllä näytepaloja. Otettua vittu näytepaloja ja tutkittua, että onko siellä jumalauta kasvai vai ei. Joo. Niin kuin huomaatte, koko laatikko on täynnä paskaa. Tämä ei ole siis enää mämmiä, vaan oikeasti tämä on paskaa. Eikä ole pashaa, jota siis juutalaiset ja kaikki muutkin syö pääsiäisenä. Jotain mämmin kaltaista ravintoa se on kai. Joo. No, tälle löytyy paikka täältä roskiksesta. Ihan oikeasti. Ihan oikeasti. Kuljettakaa rakkaat roska-autot se. Tän täältä johonkin muualle. Kolumbokin menis telkkarissa, mutta kun on niin vitusti tiskiä. On niin saatanasti tiskiä. Eiköhän ne vaan oo laskettava veteen. Lasketaan veteen ja pannaan perkele tulppa kiinni. Noin. Tulppa pannaan perkele kiinni. Vielä kun on aikaa tiskata, niin tiskataan, saatana. Ei sitä, harvoin sitä tollasia pääsiäislöytöjä tekee juhannuksen alla jääkaapistaan. Ei sitä olisi voinut enää juhannuksena saatikka jouluna syödä tota mämmiä, kun se on niin kovaa.